kaikki. On tosi kivaa, kun on 2016. Onko? Kertokaa komissa, mutta kumminkin. Tässä on teille yksi pieni mietittävä. Mitä asiaa? 2016 on mennyt jo monta päivää sitten. Mutta kiitos, kun teit spessun. Miksi sä oot tehnyt videoita pitkään aikaa? No kun mulla on nostettu uusi puhelin, ja tää on mun toinen puhelin, ja mä en pysty sillä tekemään YT-kanavalla. Okei. Vau, no mä menen kuitenkin avastaan sun. No, me vaan. No mutta. Siis me ollaan muutettu, anteeksi nyt näistä turhista löpinöistä, mutta me ollaan muutettu uuteen kotiin. Jee! Oma kotitalo. Ennen mä asuin kerrostalossa, mutta Ei tänne rahat joo. turpa kiinni nyt siellä. Mutta tosiaan, niin 2016. Yeah. No niin, 3, 2, 1, 5 euroa. Mikä tää on? Sä heität 602 euroa. Kaikki rahat. Hienoa. Hyppää alas jo sieltä. Sairaalareissu alkaa. Sairaalareissu alkaa. Sairaalareissu alkaa.